Ehditkö kahville? Näinkö. Seppo! Eiks liipaa oo sulle tuttu? Joo, kyllä sitä on useamman kerran ollut kukkarossa. Tää? Mitä tää? Siis enää mä tarkoita sulle asioita. Mutta tätä seksi mogulia. Ai, sä puhut nyt perseestä. Joo. No olin tai homo. Mitä sillä on väliä? Sä siis tunnet sen? Tavallaan. Miten niin? Mä oon saanut aivan hupsu idean. Ja sä saat toimia mun ystävänä, kun mä esittelen sen tällä miehelle. Mikäs se sun idea olisi? Musta tulee TV-tähti. Supermaismo. Koko kansan itse tyyrtää. Että supermaismo. Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa tyyrtää itseään. Saatikka sitten kädet. No, ihan on ihan perusjuttuja. Nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Tää saa kysymys, se kuulostaa pervoista, mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi... No, minne väärinpäin. Tai kasinolla. Ei. No siinä näet. Kaikille ihmisille kaikki asiat ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan välttämättömyys hirviöille. Siis kansalaistaito oli paketissa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin rahantuloa. Aivan. Ja sen takia mä halunkin, että sä hierottaa homo vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset höpöät ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle homo mahdollisimman pian. Noniin, tästä nyt olisi. Ootte te pahoinpidellyt mun siskoa. Entä? Kyllä. Mutta siitä on aikaa. Okei, kuitenkin tää lähtee päälle saman tien. Ja sitten nostatte tän läpän tähän näin. Mitä? Johan sitten kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupupista. On nää perkeitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? Mikä te oikein ajatte kuvata? Juoppoja ja maahanmuuttajia. Ja hei, mitä ihmettä se sua liikuttaa? Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että sä tuut vielä hivelemään lihaksi. No ihan taatusti. Lähetä. Jep! Sperma. Ihanaa. Ja sen tulohan ei tunnetusti voi estää. No niin, nyt käy. Terve. Ja hei! Mä olen Sperma Ismo ja tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneista kondomista paikallistetaan reikä. Tässä mulla on melkoinen ämpäri, jossa on 539 litraa vettä. Sen veren ei kannata olla liian kylmää, ettei jalka palellu. Toisaalta taas ei liian lämmittelyä, ettei se pala. Siis jalka. Ja tässä on kumi ja... Nyt me upotetaan tää tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan. Niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veren pintaan. Tää ihmettä tätä oikein puhua. Tää peräkamerin poikien valastava video vai? Kappas likkaa kun tunnisti. Meillä on tässä tutut menossa. Mullekin olisi alkamassa yksi kellari siiva. Sä sait siitä just liikaa kiloja. Hei, terve. Aivan, teette sitten oikein jotain taidetta tässä. Älä nyt lonksuuta leukojas, vaan ole kerrankin peruna. Otetaanko uudestaan? Tuletko sinä minulle vaimoksi? Meni jo.